Morjes, mä oon Dani Hänninen ja just kokkasin äärettömän herkullisen pääruuan vegaanisesti kesäkurpitsasta, siihen kaveriksi vähän portobello sientä. Lähdetään tekemään spagettia kesäkurpitsasta, eli leikataan päät pois mandoliinilla, ohutta spagettia siitä, nopeasti käytetään pannulla ja se on oikeastaan sillä valmis. Tässä kohtaa on hyvä muistaa, että se pitää sen kesäkurpitsan tarpeeksi pitkänä, koska se vaikuttaa siihen niin sanotun pastan pituuteen. Mandoliinissa valmiiksi tollanen spagettiterä. Sitten mulla on tässä paahdettuja portobellosiinia, mitkä mä oon aikaisemmin paahtanut ja säilynyt pikkeliliemeen. Sieltä niitä on helppo käyttää. Sitten lähdetään valmistamaan meidän kesäkurpitsassa spagetti. Eli vähän öljykattilaa, kesäkurpitsasta sinne, öljysuolaa, petikkaa, pyöräytetään hetki. Mä laitan tilkakermaa ja raastan vegaanista parmesaania tai vegaanista juustoa sinne kaveriksi. Sitten sekoitetaan joko sienet, pähkinät ja maistetaan ja sen jälkeen lähdetään kasvasesta lautaselle. Vegaanijuustoa ei kannata jännittää, koska se maistuu ja käyttäytyy ihan samalla kuin parmesaani.